se tunne, kun bussi on mennyt jo ja sä oot ollut ilmassa leijumassa, koska se epäonnistuttu kuvaamisen. Jee. Yeah. Mutta joo, mä en mitään haju, minne me mennään. Ihan sama, minne mä meen, mä varmaan kuolen tällä hetkellä. Nää fataalii, mä luulen, että sinne on jäänyt ehkä... Ehkä mennä tähän. Ei, siellä on jo tyyppi. Emme siis mene. Vai menemmekö? Ehkä me menemme hakemaan Nexonia. Se tossa sniper-torinassa on nyt tyyppi. Se ei osaa hyppiä. Okei, ihan selvästi. Joo, se on helppo tappo. Sillä on ase. Se pelottelee meitä. Sillä on ase. Nyt meidänkin on täytyy saada ase. Tai sitten me tapetaan sillä täältä räpillä. Mä laitan tohon. Please, oh noobi. Please, oh noobi. Miten sä pääs tuosta ilman, että se trappi osu siihen? Miten sä pääs tuosta ilman, että trappi osu siihen? Ase! Mitä?! Miten me selvittiin tästä? Miten? Seinä eteen äkkiä. Ei sitten ei pysty laittaa seinää. Näiks te? Miten? Oliko se sinisen värinen? Ei, se oli vihreä. Miten se... Oliko se ottanut damagea siitä trapista? Mä en kyllä kuullut trapin ääntä. Mut niinku, mulla on vaan yksi kysymys. Miten? Ja... Miten? Se ei ottanut damagea siitä trapista. Ja miten mä saan vielä se tapettua? Mä olin niin tuhon tuomittu jo siinä kohtaa, kun se niinku tulee tuolta noin ja sit silloin toi ase saapumaan. Mut miten se pääs sinne? Tuliko se niitä rappusia pitkin missään kohtaa? Täytyy kattoa. Kyllä mun mielestä täältä käveli. Vai menikö se niinku täällä lättinä, että se hyppäs tosta noin tosta tähän näin? En tiedä. Tuolla tyyppi. Mennään huntaa se. Osuin kerran. No hyvä. Hyvä, että osuin sen tää kerran. Joo. Kyllä mä... Täällä oli hetki sitten vielä pumppu. Ei ollut sitten pumppurifle siinä. No, mennään näillä. Missä se tyyppi on? Mä oon sille kerran vähän materiaalia ennen kuin mä menen hyökkäsikin puu enempää. Noniin. Kyllä mä tästä nyt kuolema saada. Okei, se meni tuonne taloon. Mä menen sen baseen. Ekana. Näin, sit mä hyppään sen takaa, näin. Se kävi tossa. Nyt se menee katolle. Jolloin on minun aika iskeä. Se tulee tosta. Parempi pitää vaan haikirrandi. Pelota sitä tömistelemällä. Tule ulos talosta. Tule ulos talosta. Nyt. Toho.
Yrittääks tyypit enää edes? Miks tää peli viholliset on niinku huonontunut? Tuon mä muuten ota. Tuntuuks tehtäväkin siitä, et niinku... Mä oon niinku kaksi sellaista default-tyyppiä. Jotka niinku osaa pelata. Mä vastaan tätä, jotka... mustakin vähän. Näin. Loppuu ammukset. Haulikosta. No? Top 30. Ihan hyvin menee. Uusi ase. Tää näin. Ammuksia tarvitaan. Tippuko tänne jotain? Tippu. Siinä tippui niitä ammuksia, mitä haettiin. Joo, nyt on ammuksiakin. Se osui muuhun kerran, koska mä menin vähän liian lähelle. Mä huomasin sen kyllä, että nyt mä oon liian lähellä. Se olisi voinut saada random headshotin, joka olisi tehnyt 100 damakea. Ja mä olisin sanonut random headshotin, jota olisi tehnyt 6 damakea, niin mä olisin kuollut. Mutta tuolla on pelaaja, ja mutta minun puolella on jo tällä kertaa damake RNG. Sitä tyyppiä ammuta, joka on tuolla. Tai sitten se juttu tappuu. Siisti. Täällä on joku noobi. Tappo. Miks tähän ei voinut rakentaa? Tohon pystyy rakentamaan. Hyvä. Tätä minisieldit naamaa. Lähetä jatkamaan töitä. Sieltä muuten tuli vähän kamaa. Noin mukaan jo portti mukaan tosta. Ai mulla on maksimipuut jo. Mä pidän nämä. Ne näillä. Heitkone. Mä haluan mitä pandakeltta mukaan. Oliko sillä... Ei ollut skaari. Okei, okay, joo. Okei, okay, se näköjään se tapettuu. Ui, se sairas. Et yritä. Huijausta. Tää ei ollut ne hyvä huijaus kyllä. Tää ainakin tietää, missä mä menen. Ui, se sairas! Mulla ei ollut haulikko valmiina, nyt mä kuolin. Mitä?! Tappo ennätys. Ei! Se oli vasta 4! 5 olisi ollut tappo ennätys. Oh, pieni kuumotus. Kiitti tätä katsotaan, että tuottaisi tekee se. Jos tykkäsit, mikä on päällä. Tykkäsin pian. Ja nähdään seuraavassa videossa. Se olisi moikka!